No Miika mainosvinkiltä morjesta. Hei, tässä nyt esitellään meidän omia mainoksia, mitä ollaan rakenneltu tähän julkisivuun. Niin siinä on ensimmäisenä irtokirjan mainos, eteen ja taaksepäin valaistu brändivärissä, että se on hyvän näköinen. Ja tässä on sitten kotelo tehty, sillä on akryylikirjaimet, valomainokset ja teippaukset. Siinä on näyttöosuus vielä pimeänä, että siihen tulee semmonen spessujuttu. Jossakin vaiheessa esitellään se myöhemmin. Oven vieressä meillä on tässä akryylikotelot. Siinä kerrotaan vähän, että mitä me tehdään ja tämmönen hyvän näköinen kokonaisuus, kun vuotaa sivuiltakin valoa läpi. Sitten meillä on tuolla takana vielä mainokset, mikä näkyy tuonne APC:lle päin, että käydään vilkaisee vielä niitä. No niin, ja nyt ollaan päästy tänne rakennuksen toiselle puolelle ja täällä tosiaan APC-stopperisteykseen osoittaa suoraan iso mainos tällä seinällä, että se on reikälevy taustalla siniseksi maalattuna ja on komian näköinen näin, jo kahtelee. Eikä se ollut siinä tällä kertaa. Se on moro.